Eräänä kevät aamuna kello 4 lensi ensimmäinen käki Muumilaakson läpi. Se istuutui sinisen muumitalon katolle ja kukkui 8 kertaa, tosin hieman käheästi, sillä oli vielä hyvin varhainen kevät. Se oli ihmeellinen laakso, täynnä onnellisia pikkumönkiäisiä ja kukkivia puita. Vuorilta virtasi kapea ja kirkasvetinen joki, joka kiemurteli sinisen muumitalon ohi ja katosi toisille seuduille, missä toiset mönkiäiset taas ihmettelivät, mistä se saattoi tulla. –